Meneepä aukaisemaan. Fale foto, fale foto. Nettiin on. Hyvältä. Hyvältä. Babbo Natale! Maija, Babbo Natale! Onko täällä kilttiä lapsia? Kuuntelepa. Kuuntele mitä se kysyy. Onko? Onko kiikkuun? Lätsyliin? Vai meneekö se pukki kiikkuun? Pukki toi lahjoja. Ole. Pukilla on oikein heijastimet kengän vartissa. Katoppa mitä se pukki. Katoppa mitä pukki toi. Ootko täällä käynyt? Tule. Meneepä pukin syliin. Tulepa käymään täällä. Tule. Ootko sinä ollut kilttinen? No, Eetukin käy Kyllä. pukin luona. Eetu on ollut kiltti, mutta onko Maija ollut kiltti? Onko Maija ollut kilttinen? Meneepä äitin kanssa pukin luona. Tulepa tänne käymään. Tule. Äitin kanssa mene käymään. Pukin luona. Mene pukista kuvaa. Miten kyllä meidän kameraan? Katsotaan, kun tuolla pukilla Maijalle lahjaa. Katsopas. Maija sais aukaista paketin. Elää vielä aamu. No, mutta pukki sitä peloo. Minä veinään puhutaan silmälasit pukki, ei näe, kato. Kato Maija, mitä täällä on pukilla. Otapas Tiina kuvan nimen. Kävisin Maija kiittämässä pukkia. Se toi sulle. Käypä kokeilemassa sitä pukin parkoa, mitenkä se on Pukki on kuullut, että sä oot ollut tuhma tyttö kuullut. Äitin kanssa yhdessä. Maija, me pitäisi Babbo Natale qua, vedi? Babbo Natale qua, sta, vedi? Guarda qua, aja. Oot äitin sylissäni. Papa ottaa kuvan, katoppa. Nonni, katoppa. Katoppa. Pukki tuo lahjoja sulle. Niin. Maija, questo è Babbo Natale, ti dai i regali, Maija? Maija, ti dai i regali, Babbo Natale. Lähikuva joulupukista. Pitäisi olla apulainen, joka jakaa lahjoja. No niitä löytyy, kunhan se aika on, mutta ei vielä tarvitse. Pukki, syöristäpäs ne viikset vähän. Pukilla on kiire tänä iltana. On monta paikkaa vielä käytävä. Pukki menee nyt, kato. Pitääkin jatkaa matkaa. Maija oli kilttinä sitten. Nui, Pukki muistaa sitä ensikin joulua. Pukki tulee taas Kirjoittaa mulle sinne korvatuntuille niitä toivomuksia. Kysypäs meitä aikuisiltakin vähän, että miten me ollaan tehty viime aikoina. Mitäs talon isäntä on puuhannut viime aikoina? Kilttinä on, hirmu kilttinä. Korvatunturi on kiirinä huijassa. Kaikkea muuta ollut kuin kiltti. No onpas sinne ihme puhukki, näitä. Eihän siinä ole mitään perää, ei perää. Tito, lopeta. Oikein hyvää joulua. Ja isäntäkin, että onko se... Hyvää joulua kaikille. No niin, Pukki! Kiitoksia. See you, Pukki! See you in korvatunturi! Tito on rakastu. Tito on rakastu, sä aina rakastu. erikoisin tyyppi. Lukepa Tiina jakaa. Tito rakastuu erikoisin tyyppeihin normaaliin. Maijalle on monta. Jaetaan Maija lahjat, katsotaan mitä on. Laitapa tuohon ne, niin katsotaan. No Alma nukkuu, mutta... Pako, jos me sulle annan. Mikä? Kuka? Missä? Miten?